aina pluskatsastuksen puolella ilman muikkuja. Yhteistyössä. Eetu Koivistoinen, hyvä ja tärkeä voitto tänään lukemin 6-2. Kommentit matsista. No, kaksi hyvää jääkiekkojoukkoja pelasi vastakkain ja me taisteltiin sieltä voittajina ulos. Viime matseista taisteltu tehottomuuden kanssa, mutta tänään upposi sitten jo hyvin. No joo, me saatiin tänään onnistumisia aika laajalla rintamalla, että se varmasti ruokkii lisää taas kaikkea itseluottamusta ja ennen kaikkea saatiin, niin kuin pelattiin ajoittain todella hyvin ja välillä tuli vähän heikompia hetkiä, mutta toi maalinteon tehokkuus, ollaan puhuttu paljon siitä, että mennään maalille paremmin ja tehdään sitä maskia ja pakit ampuu viivasta, niin sitä kautta ne maalit tulee ja niin tuli tänäänkin aika monta. Ylivoimakin aukesi tänään vihdoin. Joo, sieltä ne kaivoi sen hyvän YV-maalin siihen, sitä on vähän odotettu, mutta hyvä, että se nyt tuli, niin huomenna voidaan tehdä lisää. Kaksi maalia tänään, maistu varmaan. No joo, nyt on ollut vähän vaikeampaa tässä viime aikoina, niin totta kai aina maalit lämmittää mieltä, mutta enemmän mieltä lämmittää noin, että päästä nyt katkaisee taas se orastava tappioputki, niin 3 pistettä saatiin joukkueena, niin se on tällä hetkellä tärkein palkinto. Kiitos. Kiitos.